Se olisi hyvää, mutta sateista juhannusta täältä kanavan seuraajat. Ja valitettavasti vettä sataa, niin me nyt sitten siirrettiin grillaaminen tonne sisäpuolelle. Tänään on testissä tämmönen Kivikylän tulitikku. Katsotaan minkälainen reaktio mulle tulee tästä makkarasta. Tässä on mausteina Nagamorits. Eli tuleeko samanlainen reaktio kuin sitten tästä Poppamiehen 11/10 kastikkeesta. Katsotaan. Palataan hetken päästä. Morjesta. No niin, testataan sitten minkälainen tää Nagamorits makkara on. Antaa makkara suuhun. Sitä vähän polttelee. Ihan hyvä makkara. Vähän potkii. Oh. Tämmönen pistä. Tämä menee siihen Poppamiehen kastikkeen kanssa. Ei mitään. Hyvää juhannusta täältä ja mä lähdettiin maitoa.